loppupuoli joo, hyvä. Ja tervepä taas. Tässä nämä lumiukko ja tehdään banaani- ja sprite-haasteet. Elikkä meidän pitää siis mättää näin 2 banaania suuhun. Sen jälkeen juomme tämmösen sprite. Vähän erilainen sprite, kyllä löydettiin vähän samanlainen, maistettiin ja se on vähän... Maistettiin! Niin. Mä vähän tunareilla kaupassa. Kassalle vähän. Kassalle. Kassalla ja... Kassalle aina spriteja. Tästä tulee pitkä. Tässä on meidän aamupola. Pitkä ja haastava matka. Kohti kuolemaa. Niin siis taustalla on paras ystävämme. Ei kyllä näytä kuvassa, mutta niin siinä kuvaa. Ja on muutakin tekemistä. Tästä pitäis tulee kuulua toi. Tuli joo. Mulla kiitos. Noin! Ho! Kakkosbanaan! Ei kai se voittaa. Ei kai. Toinen pane. Tää on vähän pitempi haaste video kuin se edellinen. Just niin käytiin vetää taksarit tossa. Kalliolla. Tiedät rapulla. Se vetää pleikkaa. Siinä on avustajamme Juoma. Oikeastaan mä en jaksa. Oh. Miksi te syötte niitä? Sen takia, että on tilaaja. Haasteet on hyviä. Ja hyväksi. Nimittäin, koska mä tämän pullon spriteja sen jälkeen. Ja oli joku ehottikin siinä haastevideo. Ei. Miten mä jaksan juo spriteja? 20 minuutin video. Joo, koska mä ois 5 minuuttia. Ei niin. Tuolta menee varmaan 2 minuuttia. Ei vitsi. Chiquita. Ei! Mä chiquita kataa. Pitääkö tähän paljon jaksoa vielä spriteista? Varmaan. No niin, nyt tää tehdään sprite. Ei noin näet chiquita kataa, se tuli niin paskaa banaania. Hyvä. Sä teet sitä jotain. Vetäkää se ykkösellä, niin ei oo enää sen jälkeen pahaa. Mä oon jo nyt takaisin vielä spritea päällä. Mä en edes tykkää spriteista. Olisiko tää voinut olla Coca-Cola haaste? Periaatteessa spritea vedettiin. Ai tekee vaan. Hyvin. No, tää tekee tosiaan jotain. Puoli. Ai, nyt on kyllä pahaa. Niin tosiaan Ja tuolla muistakaa on spritea, vaikka täällä lukee Rainbow Citrus Light, mutta tää on ihan saman makuista kuin Sprite. Mä en tee enää tätä enää toista. Mulla on semmonen, no ei mene tarvikaan. Ui, ai itse maha.
kello tulee tyhmää, mutta kyllä se tästä. Oi, et. Tää sattuu mahaan. En kyllä. No ei. Ei kyllä tätä juo hirveän paljon, tulee huonompi olla. Ja mä sitten vihaan Spritea. Tää oli mun viimeinen kerta, kun mä teen tän. Vettä valuu ihan suuhun pielestä. Niin hyvää. Minä tilkka. Joku ehdotti koulussa, että 4 banaania ja 1,5 litraa. Se olisi mennyt kuukauteen varmaan ihan. No niin, mä ylitin tän banaania Sprite-haasteen. Ei enää ikinä Spritea. Hei hei. Ei mennyt ainakaan raskaseen.